Kuten kaikki nuorten ongelmat, alkaa päähenkilömmekin ongelmat naisesta. Parappa on korviaan myöten rakastunut kukkaisen Sunny-fani-tyttöön, mutta hän ei saa millään sanotuksi tuntemuksiaan tytölle. Hi! Kaiken lisäksi tytöstä on kiinnostunut rikas, komea ja narsistinen Georgin koira, joka jokaisella tempullaan pyrkii olemaan parempi kuin Parappa. Päähenkilömme ei kuitenkaan aio antaa periksi, vaan muistaa, että kaikkien vastoinkäymisten ja huonon itsetunnon keskellä pitää aina uskoa itseensä. Yeah, I know. I gotta believe! I gotta believe! I gotta believe! I gotta believe! Näin päähenkilömme alkaa ottaa rap-tunteja vanhalta viisalta sipulilta ja tarina alkaa. Pelissä päähenkilö kohtaa ongelmia joka kerta, kun hän yrittää tehdä vaikutusta ihastukseensa Sunnyyn. Esimerkiksi pitää hommata ajokortti, auto tai leipoa syntymäpäiväkakku. Kaikki tasot suoritetaan rytmikkäällä rap-battlella, jossa pelaajan pitää painaa oikeaa näppäintä oikeaan aikaan, jotta laulu menee musiikin mukaan. Jos peukalo sohaisee väärää näppäintä, eli laulu ei rytmillisesti soinu esimerkiksi leipomisen sivussa, menettää kokkiohjelmaa pitävä kanahermonsa ja munii pöydälle mielenosoituksellisesti vihaisen tipun, joka vielä vääntää rautalangasta, että väärin meni. Ja sitten otetaan alusta niin kauan, että menee oikein. Peli on haastava jopa helpolla vaikeustasolla. Pelaajan pitää keskittyä tarkasti laulun melodian ja rytmiin, jotta peukalo osaa tökkiä oikeasta paikasta oikealla hetkellä. Laulun sanat ovat hullunkurisen leppoiset ja musiikkikin on miellyttävää, mutta jos juutut samalle tasolle pitemmäksi aikaa, voi laulu pikkuhiljaa käydä kyyrsimään. Varsinkin jos kyseinen kappale jää korvamaran tapaan soimaan päähän pelin loputtuakin. Toisaalta rytmipelin haastavuus lisää sisäistä motivaatiota jatkamaan pelaamista niin kauan, että laulu menee oikein. Pelin hahmot ovat hauskasti suunniteltuja luomuksia ja tarina etenee huvittavaan Simpsonien ja Family Guyn tyyliseen sekavaan malliin, liioitellen ja yllättäen.